Hei ja tervetuloa taas tänne Rauhalahti-Kuopion maraton juoksukeskustelutten pariin. Ja minä olen taas tullut tähän tilanteeseen semmoisella vitsillä, että minähän en tiedä juoksusta mitään, järjestän tapahtumia ja myös tapahtuman järjestämistäkin on aika erilaista. Ja sen takia olen kutsunut tänne hienoon studioon myös vieraan ja Jukka saa sitten kertoa sitten itsestään kuka on. Ole hyvä. Moikka moi ja kiitoksia. Koskisen Jukka täällä ja tapahtumatuottajana toimin päivätyössäni ja voisiko sanoa näin, että vähän sivutoimisena oman yrityksen toisena pyörittäjänä, niin sitten tulee tehtyä paljon isoja massatapahtumia ja oltuu monenmoisissa tapahtumissa sitten erilaisissa rooleissa. Aika paljon tämmöisessä viihdyttäjän roolissa myöskin ja juontojutuissa, että laaja on kyllä se repertuaari. Ja kyllä, ja sitten kotolta vielä löytyy pieni orkesteri, vaimoja 4 lasta, niin siellä myös erilaisia tapahtumia tulee sitten myös pyöriteltyä perheen lomassa. Hienoa. Mukava, että olet täällä Jukka tällä paikalla ja tosiaan meidän semmoinen yhteinen historia on ehkä alkanut tuosta, olisiko ollut syksy 2019, kun minä tulin tänne Pohjois-Valiokunnalle töihin ja siitä lähtien sitten ollaan tehty yhteistyötä lähinnä näiden tapahtumien osalta, että oot siellä sitten ollut. Voitko kertoa, että minkälaisessa roolissa olet ollut Rauhalahti-Kuopion maratonissa? Rauhalahti-Kuopion maratonissa mä oon ollut 2019, kun me aloitettiin yhteistyö, niin vuosi aikaisemmin taisi olla ensimmäinen maratoni, mikä oli Kuopion hallissa niin sieltä ihan ensikosketus siihen, niin missä roolissa ollut, niin mä oon siellä tapahtumassa soittanut musiikkia ja vastannut siitä tunnelmasta, mikä siellä tapahtuma-alueella pyörii ja sitten tullut tässä viimeisinä vuosina sitten myös mukaan, että Rytkösen Olavin kanssa ollaan hoideltu noita juontojuttuja myös siinä samassa lomassa. Ja yksi vuosi taas mennä suoraan myös radioonkin tehtiin live-lähetystä, että tapahtuma hyvin myös kehittynyt siellä puolella, että on tullut tämmöisiä erilaisia kokeiluita, minkä mä oon itse kokenut kyllä positiivisena asiana, että joka vuosi tätä tapahtumaa on viety eteenpäin ja niin monta vuotta itse jo ollut siinä mukana, niin on myös tyytyväinen siihen, että tapahtuma on kehittynyt kyllä omasta mielestäni, ettei olla vaan tyydytty siihen, että kun aina on tehty näin, niin miksi me ei voisi tehdä seuraavaa tapahtumaa myös samalla tavalla, vaan halutaan aina tehdä paremmin kuin se edellinen kerta. Minä otin Jukka ton kehuna. Kiitos. Ja sitten no meillähän osittain myös niin kuin työmme puolesta järjestetään siis tapahtumia ja ollaan erilaisissa vakansseissa niissä isoissa massatapahtumissa, niin ehkä voidaan puhua semmoista niin kuin isoista massa kautta urheilutapahtumista, voitaisiin niin kuin siihen vähän keskittyä, että minkälaista ehkä se järjestäminen on ja ehkä minkälainen se onnistunut tapahtuma sitten on. Ja no minä tosiaan tuossa kerroinkin, niin minun on siis koulutuksen liikunnanohjaaja ja minun oikeastaan se tapahtuma järjestämisen se alkoi oikeastaan silloin, kun tulin tänne töihin vuonna 2019, että sitä ennen minulla ei oikeastaan ollut näin isosta tapahtumista edes kokemustakaan, että sitten niin kun, se on nyt ehkä kun tässä peilaa tätä aikaa, kun ensimmäinen tapahtuma, minkä järjesti oli niin tuossa alkuvuonna 2020, ja nyt sitten kun tähän päivään vertaan, niin kyllähän se niin kun, nyt pohtii, että miksei niitä asioita tehnyt aikaisemmin näin, ja ehkä se kuuluu niin kun siihen tapahtuman tai siihen niin kuin omaan tekemiseen, että sitä niin kuin aina pohtii jälkeenpäin. Niin jaksatko muistaa itse, minkälainen tämä sinun oma tapahtumajärjestämisen historiasi on sulla itsellesi, Jukka? No historia menee kyllä pitkälle. Nyt 44-vuotiaana, niin jos ei ota semmoisia lapsuudesta, tapahtumahan voi olla vaikka syntymäpäivä tai mitä sen ympärille rakennetaan, niin kyllä aikuisiellä tuli minulle tapahtuma järjestäminen lähelle sydäntä ja sanotaan vielä tämmöisenä historiasta, niin se lähti urheilutapahtumista ihan mahdollisin vaan soitella ja Kuopiosta muutamia ihmisien kannustamana, niin
sai siinä vähän semmoista niin kuin kannustusta sinne, niin kuin, että olen hyvä siinä ja kannattaa niin kuin jatkaa ja se jatkuu ja missä tänä päivänä tapahtumien järjestämisessä niin kuin mennään ja opiskeli tapahtumatuottajaksi itse, niin kyllä mainitsisin tässä oman rakkaan vaimoni sitten taas sen kannustuksen ja hänen historiansa sitten tapahtumien mukana ja hänen sukunsa kautta sitten, mitä sieltä tuli, niin kyllä siitä lähti tavallaan sitten minun tämmöinen lopullinen, että kyllä tapahtumat on niin lähellä sydäntä ja niitä haluaa nykyään tehdä, koska mitä sieltä itse saa, niin ennen kaikkea se, että minkälaista tapahtumaa tuottaa tapahtumiin tulijoille ja elämyksiä, niin historia on aika laaja. Mä sanoisin tähän kysymykseen sen, että sanotaan semmoinen 6 vuotta todella kovaa, 7 vuotta todella kovaa niin kuin tapahtumatuotannollista juttua ja musiikki on ollut tapahtumissa mukana 12 vuotta, että mennään Kuopiossakin tonne isojen organisaatioiden taakse, missä musiikkiasioita tekee, niin sit sieltä se historia lähtee, sanotaan 10-11 vuotta taaksepäin, mutta isoissa massatapahtumissa olisi ehkä semmoinen 6-7 vuotta, kun sitä on tullut tehtyä, ja en ala sen enempää nimiä mainitsemaan tapahtumissa missä kaikkialla, mutta sanotaan ympäri Suomea isoja massatapahtumia kyllä tulee oltua mukana monessa. Ootko koskaan ajatellut siinä, että mitä silloin, kun 6 vuotta sitten, ootko vetänyt ihan samalla tavalla vai onko tullut semmoinen joku kehittämisen tapa, että onko se progressiivisesti kehittynyt vai voitko sanoa, että koetko sinä edes, että se on niinku kehittynyt vai onko sinulla tullut enemmän intohimoa siihen, että tavallaan olet uskaltanut tavallaan laittaa ehkä panoksia siihen, millä tavalla itse niin näet sen oman, niin kuin itse tuossa kerroin, että nyt tässä 3 vuotta kun olen järjestänyt 3,5 vuotta, niin ajattelin, että miksi mä oon aina tehnyt näin, että tein vähän niin kuin erehdyksen kautta. Onko sulla itse minkälainen oma tämmöinen polku sitten? No kyllä se kehittyminen aina tapahtuu, että mä oon jotenkin ajatellut sen silleen, että se kun on tullut tälleen niin kuin mihinkä käyttää omaa vapaa-aikaa ja siitä on tullut sitten työ niin mä en varmaan tekisi näitä tänä päivänä, jos mä ottaisin selkärangasta aina sen perusturvallisen asian, miten se tehtiin myös viime kerralla, niin mä en ole semmoinen ihminen, että mä tykkäisin enää tehdä sitä, että kyllä se tulee ruoskittua itteensä, että talvitapahtumat, missä on mukana, niin ne tukee kesätapahtumia, kesätapahtumat sitten myös tukee talvitapahtumia, että siellä on niin isoja tahoja myös siellä taustalla, kenen kanssa saa tehdä asioita ja sieltä aina oppii uutta, niin kyllä ne kesälajit tukee talvitapahtumia ja talvitapahtumat tukee kesätapahtumia ja mulla on niin huipputiimi, että siinä on niin paljon ihmisiä ala-ammattilaisia, kenen kanssa saa työskennellä, niin nekin opettaa joka kerta tulee uutta, vaikka monia vuosia tehty samoilla porukoilla töitä eri tapahtumissa, niin kyllä siellä jokainen oppii toisiltaan aina uusia asioita ja itselle on todella tärkeää, että tapahtumat, missä itse on mukana, niin myös sitä uutta asiaa tulee, että tuolla on yksi ihminen on Suomenmaalla, mikä tavallaan itteni tukenut ja kannustanut ja tsempannut ja vaihdeltu ajatuksia, niin ne on tärkeää, että itsensä lähellä on myös sellaisia ihmisiä, että pystyy näistä tapahtumista keskustelemaan avoimesti ja ei ajattele sitä niinkään, että joku toinen samaa alaa tekevä ihminen olisi kilpailija sinulle itsellesi, vaan niin kuin ottaa sen rikkautena siitä sitten, että pystyy avoimesti, kun keskustelee asioista, niin kehittymään puolin ja toisin sitten. Aika hyvä pointti, ja ehkä niin kuin aasinsiltana nyt mennäänkin tähän, mitä juuri viimeiseksi mainitsit, että ehkä tuo niin kuin että porukassa ollaan ehkä enemmän kuin yksin, ja ehkä seuraava minun isoismainen kysymys on, että omia havaintoja tapahtuman järjestämistä. Sinä vaan aika paljon tuossa jo sivusit niitä aiheita, mutta se, että jos vaikka miettii Rauhatti-Kuopion maratonia, ja nyt sitten viime vuonna osallistui noin 850 eri matkan nopeudella juoksevaa, hölkkäävää ihmistä, niin ja
sitten jos miettii, niin eihän se ole siis silleen, että nyt Esa tulee paikalle ja sanoo, että näin se homma tehdään, että siihen vaatii aika paljon erilaista kumppanuuksia ja erilaisia yhteistyötahoja, että että mitenkään hommat saadaan hoidettua, niin kyllä se yhteistyön tekeminen on se tärkeä juttu. Ja on itse huomannut sen, että kaikkea ei tarvitse yksin tehdä, että tärkeää on kyllä se avoimuus, semmoinen delegoiminen ja jonkinlainen siis pitää olla asiat silleen kuitenkin jiirissä, vaikka minua hirveästi ärsytti alkuaikoina se, että minun pitäisi niin kuin etukäteen hirveästi suunnitella kaikkea. Ehkä niin kuin sille Esalle, joka tuli tänne töihin aikoinaan, niin ehkä hänelle voisin sanoa se, että kirjoita asioita paperille ja tee jonkinlainen kalenteri itsellesi, että milloin ne asiat pitää tehdä. Että on itse kyllä huomannut, että tämmöisissä asioiden ei tarvitse välttämättä sitä olla tapahtumankaan järjestäminen, mutta ylipäätään niin kuin asioiden järjestäminen, se kyllä vaatii, että sulla on asioita kyllä mustaa valkoisella, sulla on kalenteri, ja sitten otat tarvittaessa rohkeita yhteyttä semmoisia ihmisiä, jos aina on semmoisia tilanteita, että joku ihminen ehkä on enemmän kokemusta kuin minulla, ja olisi hölmöä väittää, että minulla olisi enemmän kokemusta kuin Jukka sinulla, vaikka esim. Juontamisesta tai vaikka esim. Musiikin soittamista tai ylipäätään niin kuin tiskijukkana olemisesta, niin minun mielestä olisi vähän hölmöä väittää, että sen takia on tärkeää kyllä tukeutua semmoisiin ihmisiin ja löytää semmoiset hyvät kontaktit, kenen kanssa sitten niin kuin saada asioita tapahtumaan. Haluatko itse lisätä vielä tähän kysymykseen, että omia havaintoja tapahtuman järjestämisestä, vaikka miettii urheilu kautta massatapahtuman järjestämistä, niin onko sulla vielä jotain semmoista, mitä haluaisit tähän vielä lisätä? Onko sulla jotain omia havaintoja? No kyllä, mun mielestä niin kuin isojen tapahtumien, tai pieniä ja isoja ei sillä koko luokalla niin väliä, niin kyllä se ryhmä, mikä sitä tekee ja on siellä taustalla, niin kyllä mun mielestä se on niin kuin semmoinen iso kivijalka, että se, niin kuin sanoitkin tuossa, niin se ei tarvitse itse tietää kaikkea, vaan siellä on iso määrä ihmisiä ja eri tahoja, että me puhutaan onnistuneesta tapahtumasta, niin ilman hyvää tiimiä, jokuhan aina johtaa sitä tiimiä, mutta ilman sitä tiimiä niin ei ole myöskään hyvää johtajaa, että kyllä ne tukee toisiinsa, että ehkä semmoinen havainto itsellä, että kyllä se siihen tiimiin menee, siinä on niin eri ja monia asioita, mitä pitää tapahtumissa ottaa huomioon, että mennään aina siihen, että miksi tapahtuma järjestetään ja missä se järjestetään ja mitä siihen rakentamisiin liittyen, että siinä on niin monia tahoja, että niin kuin sanoit, että se paperille on hyvä laittaa niitä ajatuksia ja muistiinpanoja ja olla niin sanottu se vuosikello, että mitä tapahtuu missäkin päin vuotta sitten, että sitten kun se on se H-hetki, vaikka Rauhanlahti maratoni, niin ei Esa siellä tee päätöksiä siinä kyseisenä lauantai-aamuna, että nyt tehdään näin, vaan kyllähän pitkin vuotta olette tehneet asioita, että se tapahtuma on onnistunut sitten siellä syksyisenä lauantaina. Mikä on, sitten kun tapahtuma on ohi, jos vaikka miettii nyt vaikka vuoden 2022 Rauhanlahti-Kuopion maratonia, niin itse aika paljon, minä haluaisin kysyä sulta aluksi, että mikä on sinun semmoinen niin kuin tekijä siihen, että tapahtuma on oikeasti onnistunut? Mikä on sinun mielessä semmoinen niin kuin määrittelemä tai joku tekijä tai sitten joku kysymys tai sitten joku palautekysely, joku asia? Mikä sinulle on niin kuin määrittelee se, että nyt tapahtuma on onnistunut? No kyllä onnistunut tapahtuma on minun mielestä semmoinen, että ihminen poistuu tapahtumasta suupielet ylöspäin pois, että tapahtuma tänä päivänä, niin tapahtuma itse näen, että tapahtuman pitäisi tarjota tänä päivänä laajasti kaikille jotakin, että aina on se, minkä takia tapahtuma järjestetään, niin on joku syy, esimerkiksi juoksu. Juoksu voi olla, että kerätään ihmisiä verkostoitumaan ja viettämään kavereiden kanssa hauska päivä juosten, osittain juosten ja kävellen. Tyylejä on monia siellä ja onnistunut tapahtuma voi olla sekin, että se ryhmä on nauttinut pitkin päivää toistensa seurasta
hyvin suunnitellulle radalle, että kyllä mä näen ne mittarit niin kuin semmosena, että heidän perheet on tullut kannustamaan sinne ja ne on huomioitu siellä, että perheessä vaikka pieniä lapsia on, niin sitten siellä on oheispalvelulla vaikka pomppulinna tai mitä se sitten ikinä onkaan, että joku tekee juoksua jossakin, niin sitten siellä meillä tapahtuma-alueella niin on muuten hyvä fiilis ja niistä huolehditaan niistä ihmisistä siellä tapahtuma-alueella, kun siinä jonkun aikaa menee vaikka puolimaratonia, kun joku juoksee, niin koko ajan ei voida seurata sitä omaa isiä tai äitiä tai sisarta siellä kannustamassa, niin voidaan tehdä niitä oheisasioita sitten siellä tapahtuma-alueella, niin se kokonaisuus sit siitä, että kun se perhe lähtee pois sieltä yksin tai useamman ihmisen kanssa, niin että ne suupielet on onnistunut, niin mun mielestä se mittari on ehkä semmoinen miten minä sen koen tämmöisissä tapahtumissa. Ja on se tapahtuma mikä vaan sitten musiikki tai joku muukin, niin kyllä se silloin tapahtuma on oikeasti onnistunut, kun ne ihmiset lähtee hyvällä mielellä sieltä pois. Ja aina ei anneta tietystikään palautteitakaan, että se hiljainenkin palaute varmaan semmoinen hieno klisee, että jos on hiljasta emmekä kuule tapahtumajärjestäjänä mitä, niin ehkä me ollaan onnistuttu, niin sekin varmaan pitää edelleen paikkaansa, että ihmiset tänä päivänä niin hirveästi ollaan valmiita sanomaan aina niitä negatiivisia asioita, että miksi näin ja minä tekisin näin kuin se, että annettaisiin niitä positiivisiakin asioita, että tapahtumajärjestäjät mielellään kuulisi myös niitä onnistumisen asioita, mutta ehkä se suupielet ylöspäin kiteytettynä tuosta pitkien asioiden jälkeen, niin näin minä sen koen onnistuneen tapahtuman mittaristossa sen, että ja minun semmoinen lisäys ehkä tuohon, minä aika paljon jotenkin olen tämmöinen, kaikenlaista dataa aina sitten niin kuin seurailee, että ja meillä on noita palautejärjestelmiä on, jonka mukaan sitten ihmiset antaa sitten niin kuin tietenkin antaa arvosanan tapahtumasta tai reitistä, tai sitten ne antaa omia avoimia, hyviä, niin kuin semmoisia avoimiin kysymyksiä, antaa hyviä puolia, negatiivisia puolia tai sitten kehittämisjuttuja sitten tapahtumaan viitaten, ja aika paljon mitä olen itse pohtinut on tämmöinen niin kuin suositeltavuusasteikko, eli siinä sitten, millä todennäköisyydellä nyt vaikka, jos minä et osallistuisin jonkin tapahtumaan, niin minä sitten suosittelisin tätä tapahtumaa jollekin mun kaverille. Että niin kuin tässäkin ollaan huomattu, niin on monenlaista eri tapaa nähdä sitä ja kokea sitä ja myös arvioida sitä, että mikä on sitten onnistunut ja mikä ei. Ja nämä kummatkin niin kuin on yhtä tärkeitä tavallaan ne. Ja ne on, eikä kyse ole siis siitä, että jompikumpi olisi niin kuin parempi tapa arvioida sitä, että se välitön palaute on myös yhtä tärkeää myös se, kuin se data, mikä on se tullut tuonne jonnekin X-tietokantaan. Rauhalahti Kuopio maraton juostaan 2. päivä syyskuuta 2023 tuolla Rauhalahden Jynkän ja Leväsen upeissa maisemissa, niin haluaisitko sinä, Jukka, antaa pari semmoista vinkkiä tai niin kuin omia havaintoja siihen, että mitä niin kuin ylipäätään tulevalle osallistujalle Rauhalahti Kuopion maratonista? Että näin, että minkä takia osallistua maratonille? Kyllä. No sitten ehdottomasti syyskuun ensimmäinen lauantai, mahtava luonto Rauhalahden ympäristössä, syksyisen kauniissa maisemissa, kun pääsee tämmöistä elämystä nauttimaan, niin sitä ei kannata jättää kyllä tekemättä. Osallistuit sitten tapahtumaan kävellen tai juosten, niin silläkään ei ole mitään väliä. Niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, suupielet ylöspäin, kun tekee asioita, niin en jättäisi kyllä itsekään Kuopion maratonia Rauhalahdessa nyt syyskuussa käymättä. No voisi ehkä semmoisen pienen tiiseri antaa meille kuulijoille, että ehkä Jukkakin nähdään siellä jonkinlaisessa vakanssissa tullaan näkemään siellä Rauhalahti Kuopion maratonissa, niin mikä on sinun oma lupaus, mitä annat noille tuleville osallistujille Rauhalahti Kuopion maratonissa? Kyllä ei tunnelmasta jää kiinni tänäkään vuonna se, että hyvä meno tulee olemaan niin lähtö- kuin maalialueilla ja koko päivän ajan
vaikka et juoksiskaan, niin hyvä meininki tulee alueella olemaan. Siitä me pidetään varmasti Olavin kanssa tänäkin vuonna selvänä se, että tunnelma on mahtavaa ja kaikkineen ihmisaisteineen, kun osallistut tapahtumaan, niin kaikki aistit huomioidaan kyllä siellä, että kun poistut lauantaina omiin harrastuksisi sitten iltapäivällä maratonilta, niin varmasti jokaisille aisteille on tullut mahtavia elämyksiä. Ja minun ehkä oma tämmöinen lupaus sitten on, että niin kuin minä tapahtumapäällikkönä ja sitten myös me Pohjois-Liikunnan ja muiden tapahtumayhteistyökumppaneiden puolesta, niin kyllä pyritään järjestämään niin hyvän mielen, että matalan kynnyksen tapahtuma, että jokaiselle löytyy kyllä paikka sillä starttiviivasta, että myös maaliviivan kun yrittää. Niin me voisiko puhua myös Jukakin puolesta, niin lämpimästi toivottaa kyllä kaikki Rauhalahti-Kuopio maratoniin 2.9.2023 ja hyviä treenihetkiä jokaiselle myös tähän niin kuin kevään jatkoon, että myös tähän kesälle, että kohti sitten muitakin mukavia hetkiä. Kiitoksia Jukka, kun kävit täällä ja onnea tulevaan kesäsesonkiin. Kiitos ja samoin myös teillä ja ei muuta kuin lenkkareita jalkaa ja suupielet ylöspäin.